Keskenttäpelaaja Juho Lähde, mukava nähdä sua pitkästä aikaa täällä TPS Pukukopinliepeillä. Sä oot ollut tässä käytännössä elokuun ajan pois. Kerro vähän, että minkä takia? No joo, tuossa MIFK-pelin jälkeen elokuun alussa tuli, nousi kuume ja sitten kävin tuossa lääkärillä ja sitten pienien mutkien kautta selvisi, että oli mononukleosi eli pusutauti. Sitten olin 4 viikkoa aika kovassa kuumeessa ja kurkkukivuus ei siitä nyt enempää enää, kukaan varmaan sellaista ollut kuulla, mutta kumminkin. Ja sitten nyt on viikon verran ollut vähän treenaamassa, että aika nollista lähdettiin sen jälkeen, että vei aika paljon voimat pois. Se ei ole mikään ihme, se vetää varmaan aika veteläksi 4 viikkoa kuumeessa. Niin, viikon olet ollut nyt mukana. Pysykö pallo koukussa edelleen? No, mä oikeastaan nyt juoksui tehnyt, niin mä juoksin 8-vuotiaana enemmän kuin mä juoksin alussa. Siitä voi vähän siihen verrata. Kyllä se tatsi on tästä pikkuhiljaa löytymässä. Mitä sä arvioisit, tässä on edessä niin maanantaina tärkeä paikallismatsi Interiin vastaan? Tietenkin kaikki toivoo, että saisit silloin kentällä. Miltä tämä aikataulu näyttää nyt pelaamisen suhteen? No, siihen ollaan tähdätty, että siinä olisi kokoonpanos mukaan. Et toivotaan, että se onnistuu. Sitä me kaikki toivotaan. Oikein paljon kiitoksia. Kiitos. Teepänsä keskeltä pelaa Petteri Penanen. Sulla on upea kausi takana, mutta viimeksi tuossa HIK-matsissa niin tuli pieni takaisku. Sait tällin tuonne jalkaa, missä tällä hetkellä mennään. No, kivun mukaan liikutaan ja kipua kyllä on, että eilen yritettiin juosta, mutta ei oikein kestänyt sitä juoksemista, että saa nyt nähdä, että kivun mukaan edetä. Torstaina Tepsillä tiukka paikka Kuopiossa, sun vanha kotikaupungissa. Yleensä aina sun kanssa tehtää perinteinen kupsiena, kun ei tehdä tällä kertaa. Mennään siitä eteenpäin maanantaihin. FC Inter, paikallisottelu. Sinne varmaan yritetään sitä mukaan. No, toivon mukaan. Tosiaan ei pysty yhtään sanomaan, että miten kauan. Se on viikon nyt aika samanlaisena pysynyt se kipu, että ei ole kovin paljon edennyt, mutta toivotaan, että se siihen mennessä ainakin olisi kunnossa. Me kuultiin joukkuelääkärit hienoja termejä sen vammankin suhteen, mutta murtumia onneksi ei ollut. Joo, ei vissiin ollut murtumia, että se on hyvä uutinen kumminkin. Sä pystyt kuitenkin oot kuitenkin joukkueen mukana tuolla harjoituksessa. En ole itse asiassa, että ihan yksin on nyt reenannut viikon, että eilen tosiaan ensimmäisen kerran yritin juosta, mutta ei kovin hyvältä tuntunut. No, me kaikki toivotaan sitä, että saadaan sun jalka mahdollisimman nopeasti kuntoon. Sua tarvitaan varmasti näissä syksyn taistelussa. Kiitos, toivotaan.